processing. My name is Mikko Haapoja. Yes, and I am Ilmari. I'm the spoken word artist here. We will perform three pieces from our series called Roots of Helsinki, which consists of soundscapes and lyricism. Now, if you speak English, unfortunately the lyrics are going to be in Finnish, but I have prepared a translation of the first poem, which apparently some people have discovered. it's called Twilight, which is a translation of hämärä, the Finnish word. Unfortunately, there is quite a twilight in here at the moment, so hopefully you can decipher at least something. But yes, these poems and these soundscapes are mostly based on the city of Helsinki and its, how could I say, its many dimensions. But this is the first piece, and it's called Twilight, Hämärä. Thank you.
kenties kaikkein vaarallisinta on kuvitella aloittavansa alusta. Maailma ei ole minun aistieni runoilma, eikä katseeni valo asioiden mitta. Iltapäivän kansi painuu mukulakivien kattilaa vasten. Lehmukset juoruilevat metallitalon ruosteisissa helmoissa. Suolainen meri kohottautuu siltojen onkaloista katsahtaakseen hajamielisesti julkisivujen lasimaalauksiin. Kaupungin kirkossa ei koskaan ole kattoa. Kaupunkilaisen jalat ovat aina paljon. Kenties hämärässä seisovan suurin erehdys on runoilla taivaan erkaantumisen myytti. Maalata juopa yön kivisten juurakoiden ja auringon sykkivän iiriksen välille. Keksiä piireille järjestys. Erottaa viimeinen ensimmäisestä, eilinen tulevasta. Lokin huuto lokista. Aisti elin aistimuksen karheudesta. Kalan haju sen kalastajasta. Yksikään hiljaisuus ei ole minun kuulemiseni luomus, eikä mikään musiikki rumpukalvojeni renki. Roskakuilu, ratamon varsi, vastarannan hiljalleen sinertyvät kasvot vaikenevat kaiken, joka on vielä ollut ja tulee jo olemaan. Minä en ole maailma. Eikä maailma minun aistieni runoelma. Maailma on torin laidan hämärä kulku kohti seuraavaa hämärää.
Rantaruohon sormissa on yön jäljiltä kastunutta tupakkaa. Hämärä kääntää rakennusten ylläkylkeään. Maailma ei ole minun aistieni runoelma eikä ajatusteni pulssi sarastuksen tahtipuikko. Kulmikas kaide piirtää kenkien onkaloissa värisevät jänikset. Taivaan alla syntymisen taukoamaton jyrinä, yhdyntöjen hiljainen hiililiekki, toiminnan ja liikkeen seisahtuneissa temppeleissä kuolemisen itsepintainen tuoksu. Pihojen tyhjät sekunnit helmeilevät tulevan tapahtumisen tajussa. Elementit hieraisevat toistensa kalpeita aavistuksia. Pian on kaavojen käynnistymisen hetki. Puistikot oikaisevat itsensä. Kadut alkavat silittää toisiaan vastakarvaan. Raajat kasvavat tankoihin kiinni. Lantiot nousevat asentoihin, asettuakseen taas kohta kulmiensa väliaikaiseen lepoon. Silmäparit hakeutuvat alaviistoihinsa. Tai entäs joku yksinäinen niiden joukossa on... osuu kesäsateessa vilistävien verkkoaitojen mantroihin ollakseen hetken ajan ajatuksen irtain taimi ja tarttuakseen sitten edelleen. Tuulikaapeissa hahmottuvat harvojen yhteiset monien erilliset päämäärät. Veden raja henkäisee syttyvän vehreytensä loppusoinnun. Nurmen ohuet sormet nousevat keltaiseen aavistukseen. Hämärä hiipii voimalan taakse pitämään tervan tuoksuista majaansa. Lohkareet havahtuvat riippakoivujen juurilta. Kuparinen orava alkaa nakertaa hietikosta löytämänsä ristikkolehden kulmaa. Ei maailma ole minun aistieni runoilma. Eikä se ole minä, joka näistä kertoo. Kerran joku lausui sarastuksen merkityksen niin täsmällisesti, että sen lausumatta jättäminen on oikeastaan sen toistamista. So this was the first piece called Twilight. The next piece is called Luoti suoralla, and I have no idea what the translation could be. It would be something like on a straightforward line. Yeah, that piece would based on soundart piece called Luoti suora B line, which is part of the permanent exhibition of Helsinki City Museum, so it can be heard as headphone piece there, but now we play a shorter version of it. Yeah, a variation of the museum piece. And for this piece and the next piece as well, we're gonna have some video backgrounds as well. So it will also compensate for the fact that I didn't have time to translate the rest of the lyrics. But first we must tune the lyre.
point also we will have a discussion of this instrument, because it's so endlessly interesting. It is it is a Finnish traditional instrument called jouhikko, which translates into bowed lyre, but jouhi comes from the horse tail strings, out of which the strings are traditionally made of. I'm not probably you don't have actual horse tail there at the moment. This jouhikko actually has horse tail, but my other one is made from fishing line plastic. These strings. Okay, great. So now you will be hearing the authentic one. Okay. Okay, are we prepared? Do we have video connection? What is water? Tarpeettomuus on jokaisen kulkevan ylin päämäärä. Täällä ajoneuvot kelluvat molekyyleinä halvan kaipauksen petrimaljoissa. Pilvet tiivistyvät silmuiksi. Harjatut jalkakäytävät tuoksuvat kukkahuiveilta mielenosoituksissa. Illat kääriytyvät sätkäpaperiin. Seison virastotalon katolla lämpimässä sepelissä. Joku vetää näkymättömiä verkostoja kaupunkimaasturien laskemien voimalinjojen halki. Jonkun käsissä kasvaa lokakuu, ja joku on sääsken selässä ratsastaja. Huoltosiltojen, silmukoiden, maailmanpyörien, savurenkaiden, epälineaarisen geometrian muodostamien mustavalkoisten maisemakokonaisuuksien halki kiitävän metallikorennon hajamielinen komentaja. Joku muodostaa varpaillaan rukouksen. Joku on kaukolinjan hevossilmäinen nainen. Ja joku suojelupoliisin ikkunalaudalla vetopasuunaansa kiillottava kyyninen herkkä sielu. Joku taas katselee, kuinka sokerin kovettamin sivujakauksin varustetut kaukopartiot vyöryvät opintoputken kivikautiseen nieluun. Joku asettuu tapahtumana tapahtumisen virtaan, kun kivetyksillä leijuu mielenosoitusten, keittokomeroiden ja yöjunien tuoksu. Kaupunki hieraisee hihansa rispaantunutta reunusta ja kääntyy taas muutaman asteen. Täällä missä bussin ovi avautuu kuin pita leipää, kaupunki on osiinsa halkaistu väylämerkkeinään eteisritilöiden ruostuneisiin kaivoskuiluihin pudonneet metalliset muruset. Paristen sulat hahmottelevat olemattomuuden merimaisemaan. Ihmisten ja rakennusten ero ainoastaan se, että toiset vaihtavat paikkaansa hitaan. Tarpeettomuus on jokaisen kulkevan ylin päämäärä. Kun telakoiden teräväreunaiset intervallit hitsautuvat yhteen pakokaasun värisiksi sävelklustereiksi ja rautalankasankaiset miehet viheltelevät amerikkalaisten mainosten tunnusmusiikkia. Minä otan tehtäväkseni nähdä nämä vuodet, kaupungin osat, vuoden ajat ja paikat juuri niin murheellisina kuin ne elämisensä painosta ovat. Kävelen muhkuraista katua ja syötän leikkipuistolle appelsiinipiipaleita. Thank you.
hiekka rahisee aamupäivän akselissa. Maauimalat hengittävät omaan tahtiinsa ja hetkisen verran minä olen oman historiani päätepiste. Tarpeettomuus on jokaisen kulkevan ylin päämäärä. And so it has come time for our last epic route of Helsinki. This piece is called the first route, ensimmäinen reitti. And as you may have noticed or may not have noticed, most of these lyrics are based on different kind of walks or routes through the city of Helsinki, and it's different neighborhoods and areas, and so are the soundscapes that you are hearing. Mikko has also compiled them from his meanderings through the city of Helsinki, which also happens to be our both the native city of the both of us. But this is called the first route, ensimmäinen reitti. Tässä läpeensä valaistetussa ja lämmitetyssä kaupungissa on mahdollista tuntea ainoastaan tympeää kaipauksen kaltaista nälkää ja etäistä nostalgian janaa, kun lukee pohjoisten metsien, saarnien, havupuiden ja lehmusten tuottamasta äärettömyyden kokemuksesta, lehtien kahinan jumalallisesta musiikista, rungoista, jotka maahan juurtuneina nousevat pilarien tavoin kohti taivaita, haarautuvat, taittuvat, leviävät lehtikatokseksi, jonka reikien lomitse tuonpuoleinen valo tunkeutuu kuten mustan samettikankaan täyttämän taivaan aukoista. Tuo tunne on etääntynyt mittaamattoman kauas. Siihen voi suhtautua kenties enää vain ironisesti tai sentimentaalisesti. Ja ehkäpä nämäkin kaksi on nekin loppujen lopuksi yksi ja sama. Katse juurtuneena huomisesta kurottuviin vuorovesiin törmään liikenteen jakajalla sanomisen vaikeuteen. Kellot seisahtuvat valtaväylällä ja puhuminen muuttuu itselleen puhumiseksi. Tapahtuminen asettuu tapahtumisen virtaan yhtyen reittikarttojen värikkäisiin oksistoihin. Omenatarhojen haarautuviin puihin sekä himmeneviin tasoristeyksiin. Rannalle kivettyneet liikennemerkit osoittavat kohti venesataman torkkuvaa levottomuutta, ylikulkusillan huojuvaa päiväunta. Keskeneräisyyden tunnusmerkit helmeilevät valtateiden diskanttivirroissa. Vuodenmuutosten jälkiheijastukset poukkoilevat pitkin poikin. Tuhat vuotiskaudet alkavat ja päättyvät mattolaiturin nokkaan. Sanomisen vaikeus kaivaa kivisen aukean keskelle havahtumisen lammikon. Kipeilytelineistä roikkuu raskas metallihedelmiä, joiden päältä tähystäen voi erottaa horisontissa norsunluutornin.
Siellä havainnosta tulee havainnon varjo. Lausumisesta saadaan lausuntoja, satamista asuintaloja, katuruudukkojen ratamoista ruosteisia kiskonauloja, rautaisista karpaloista kanervien aavemaisia varjoja, asumuksista asuntoja, sanoista sanontoja, aukeamista aukioita, puristuksista puristeita, saarista laajasaloja, perustuksista perusteita, lupauksista lupia, puolikaaria, soikioita, tasajänteisiä, kromisia kuulia. Kerroksia kohti nousevia nuolia, sivuttomien kirjastojen paperisia seiniä, tornitalojen lahkeiden lomassa mielikuvituksen betonikansi kasvattaa kastepisaroita ja nokisia heiniä. Värisevät tavaraliikenteen välisoiton tahtiin. Katse painuneena huomispäivän vuorovesiin, sanomisen vaikeus kantaa vaihtolavoilta haalittua elämäänsä kohti torin laitaa. Sieltä on nähtävissä hutera lintutorni, josta on nähtävissä ylitse tulviva vesitorni, josta on nähtävissä nostokurjen keltainen ranka ja nostokurkeen takertunut elämän lanka. Me seisomme liikenteen jakajalla. Maalle, kallioleikkauksiin, notkelmiin, kohoaa kasveja, kauas nousee pääoman kerrostamia kivikeskustoja, metallisten laitamaiden, ruutupaperierämaiden, ristisanametsikköjen halki vaeltaa tuotantotoiminnan graniittisia virtoja. Minä seisoin liikenteen jakajalla katse kiinni huomispäivän suistoalueissa. Näin kaistaviivojen yllä kulkevat karjalaumat. Lammasten askelijäljet painuivat kuulokuvan kankaille, kun paimenen punatiilinen huilu oli lakannut savuamasta rakennustyömaan laidalla. Näin keskipenkillä istuvan sosiaalidemokratian verettömän haamun ja sen takana antroposentrismin hymyilevän luurangon. Konservatiivien sulkasatoiset poikaset yskivät vanadiini taivaalla, kun kaivoin liberalismin mielusta pienessä märässä mytyssä esiin talviunen pelon. Kaupunkisuunnittelun kellarissa istui Alvar Aallon muumio polttaen lasista piippua. Näin Eliel Saarisen harmaantuvan haamun vaeltavan hitsausliekkien loimussa käpristyvien marmorilaattojen keskellä. Modernismin kalvaat ambulanssit kiersivät keskeneräisiä kehäteitä kyljissään huokeasta kevyt metallista valmistetut viikatteet. Nuhaiset sosiologit valmistelivat lauttarannassa viimeistä puheenvuoroa. Ja kuvataiteilijat taivastelivat päin asemarakennuksen humalaköynnöksellä peitettyä ulkoseinää. Pyöräkaistoilla ulvovat vastarintaliikkeen harvahampaiset kulkukoirat saivat vastaansa kirjavan meskaliinin tuoksuisen elefantin. Ja minä näin, kuinka yhteiskuntakerrosten hiljalleen kupliva selluloosakeitos paksuuntui epäsymmetrisesti värjääntyneeksi laintauluksi, jolla kaivertuvaa peilikuvakirjoitusta en kyennyt tulkitsemaan. Näin, kuinka kaupunki upposi syvän siniseen hiilihappojäähän ja taittui tuhansiksi seitsemännen asteen parabolisiksi käyriksi, jotka käpertyivät hiljaisesti hengittävän peruskallion ympärille sähkömagneettista säteilyä synkiväksi palloksi. Syöksyäkseen kohta shakkirudullisen maiseman halki ylös kohti kukkivan metsämaiseman sateista sydäntä. Näin.
näin suoran sisässä kehän ja kehän kyljessä suoraan. Kiitos. Kiitos Haappa ja Ilmari. And if you want to get acquainted with our productions, then I suggest you buy the vinyl. or CD. They're both quite good. But yeah, this was us. Now, let's move on to the next one. Thank you. Se oli tää näin, mutta se tota adapteri. Vi vänder det på bordet så har Leif mer utrymme att dansa. Vi ska se att den här texten har. Ja, ota vähemmän katsotaan, että onko tämä mikkipiha jossain fataalisti kiinni. Det är om du har en liten paus, så kanske man...
laivalla.
Thank you.
lähtemään. Vaikka ennen kuin lähdet, niin lähdetkö pirutaan semmoiseen levykauppaan ja leipeliin kuin Boomcat. Things.